iloista evankeliumin sanomaa. Ja jos ihminen ei usko, niin mikään ei muutu hänen kohdallaan. Kaikki jää entiselleen. Jeesuksen kuoleman jälkeen Raamattu kertoi meille, niin kuin tekstistä luimme, alkoi hyvin mielenkiintoinen tapahtumasarja. Kun Jeesus on kuollut, hänet laitetaan hautaan ja sitten roomalaiset sotilaat jäävät vartioimaan kuollutta miestä. En tiedä, kuinka monen haudan edessä sinä olet nähnyt sotilaita vartioimassa, ettei kuollut vain karkaisi tai mitään muuta tapahtuisi hänelle. Tuolla Neuvostoliitossa Moskovassa Punaisella torilla, siellä on Leninin ruumis sen mausoleumin sisässä ja sitä sotilaat jatkuvasti vartioivat. Ei ehkä siinä pelossa, että Lenin lähtisi omin jaloin sieltä pois, vaan siinä pelossa, ettei kukaan ihmisistä turmelisi tätä heille hyvin arvokasta muistoa. No, joka tapauksessa Raamattu kertoo meille, että Maria tulee haudalle ja enkeli vierittää sitten kirjoitusten mukaan tämän kiven pois haudan suulta. Ei sen tähden, että Jeesus pääsisi ulos haudasta, vaan sen tähden, että ihmiset ja Maria pääsisivät sisään hautaan, todetakseen, että todella näin on käynyt. Jeesus on ylösnoussut ja hauta on tyhjä. Mutta Johannes kertoo meille evankeliumissaan, että Maria seisoo siellä haudan ulkopuolella ja itki. Ja hän itki sitä, että Jeesus on poissa. Ajatelkaapa, miten hullunkurinen ajatus. Maria itki sitä, mikä olisi pitänyt olla hänen elämänsä suurin ilon aihe, nimittäin se, että Jeesus on noussut ylös kuolleista. Ystävät, jos Jeesus olisi ollut haudassa, kun Maria ja muut naiset menevät Jeesusta katsomaan, niin sitten olisi ollut syytä itkeä. Se olisi ollut koko tämän kristin uskon, koko Jumalan pelastussuunnitelman suurin takaisku ja menetys, jos Jeesus ei olisi noussut ylös kuolleista. Kuka meidät silloin olisi pelastanut? Kuka meidät silloin olisi sovittanut? Ja Jumalan pelastussuunnitelma olisi rauennut tyhjiin. Mutta nyt todella oli tapahtunut niin, että hauta oli tyhjä. Ja se oli ja on suuri ilonaihe. Oikeastaan Marian olisi pitänyt hypätä tasajalkaan ja lyödä kättä yhteen ja sanoa, että halleluja, kiitos Herralle. Hauta on tyhjä. Mutta mitäs vielä? Hän itkee sitä, että Jeesus on poissa. Me ihmiset olemme kyllä joskus vähän erikoisia. Me monta kertaa itkemme väärien asioiden tähden. Silloin kun pitäisi iloita ja riemuita, niin me itkemme. Tai monasti käy niin, että me saatamme itkeä näiden ajallisten asioiden perään. Kuka itkee rahan perään? Kuka kaikkien tavaroiden perään? Toiset itkee ihmisten perään. Mutta ihmisen suuren itkun aihe on se, loppujen lopuksi, jos ei hän tunne henkilökohtaisesti Jeesusta Kristusta Herrana ja syntien anteeksiantajana. Se, että Jeesus on noussut ylös kuolleista, kuulkaa, ei ole itkun aihe, vaan se on tämän julistamamme evankeliumin iloisin ja hienoin asia, paras uutinen, että Jeesuksen hauta on tyhjä ja Jeesus on noussut ylös kuolleista. Maria itki oikeastaan myöskin sitä, että Jeesus oli häneltä hukassa. Kuinkahan monen suomalaisen Jeesus on hukassa, kadoksissa tänä pääsiäisenä? Kaikkea muuta on, mutta Jeesus on kadoksissa. Ja jos näin on, että Jeesus on hukassa, Jeesus ei elä sinun sydämessäsi ja sisimmässäsi, niin kyllähän siinä paikkaa ja sijaa on muutamalle kyyneleelle ja vähän pitemmällekin itkulle. Se on todellinen surun aihe, jos me emme tunne Jeesusta. Hän siis oli tämä Maria ulkopuolella ja itki. Minä haluaisin sanoa sinulle, hyvä ystäväni ja TV-katsojani, miksi tyytyisit jäämään ulkopuolelle? Kaipaukseen, ikävään, siihen sydämen odotukseen. Astu sisään, älä jää ulkopuolelle, tule seurakuntaan. Kuule Jumalan sanan julistusta ylösnouseesta Jeesuksesta. Ja tämä sanoma kuuluu sinullekin. Sinullakin on oikeus olla osallinen siitä ylösnousemusriemusta, siitä pelastuksen voitosta, jonka taivaan Isä on järjestänyt pojassa Jeesuksessa jokaiselle ihmiselle kaikkialla maailmassa. Heimoon, väriin, ikään katsomatta, jokainen, joka uskoo Jeesukseen, Raamatun kirjoitusten mukaan saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta.
Kun tämä Maria-niminen nainen sitten kuuli Jeesuksen äänen, niin se muutti kaiken. Tuo Jeesuksen ääni riitti kertomaan hänelle, tälle naiselle, evankeliumin suuren totuuden. Jeesus, sinä sittenkin elät. Sinähän olet sittenkin noussut ylös kuolleista. Ja se osoitti tälle Maria-nimiselle naiselle väkevällä ja voimakkaalla tavalla, että meidän Herramme todella elää ja on noussut ylös kuolleista. Minä olin kerran siellä Jerusalemissa, tai oikeastaan olen siellä ollut useammankin kerran. Ja kerran seisoin siellä Jeesuksen haudan sisällä. Ja viereeni tuli suomalainen nainen. Ja kun tämä nainen vähän aikaa siinä seisoi, niin hän rupesi mahdottomasti itkemään. Ja kun hän sitten oli vähän aikaa siinä itkenyt, niin kysyi häneltä, että mitä hän oikein itkee Jeesuksen haudassa. Niin hän sanoi, että kun tuossa seinässä lukee sellainen teksti, niin kuin siinä todella luki, sellaisessa metallilaatassa, ei hän ole täällä, hän on ylösnoussut. Ja nainen näyttää sitä laattaa ja sanoi, että kun tuossa lukee, että ei hän ole täällä, mutta minä kuitenkin koen sen sydämessäni ja sisimmässäni, hän sittenkin on täällä. En tiedä, oliko ne sitten ilonkyyneleitä. Ystäväni, tänään asian laita on niin hyvin, että Jumalan poika Jeesus Kristus on pyhän henkensä kautta kaikkialla maailmassa. Hän ei ole sidottu hautaan, ei mihinkään paikkaan, ei mihinkään kirkkoon, vaan hän on kaikkialla henkensä kautta. Siellä TV-vastaanottimenkin ääressä, sinun lähelläsi. Ja jokainen, joka avaa sydämensä, pyytää ylösnoussutta Jeesusta Kristusta astumaan minun elämääni ja sydämeeni ja sisimpääni, saa kokea, että evankeliumissa on todella voimaa ja Jeesus Kristus on ylösnoussut. Näillä sanoilla minä haluan toivottaa sinulle oikein hyvää ylösnousemuspäivää ja pääsiäisen aikaa. Jumala sinua runsaasti siunatkoon. Näkemiin. On nyrkissä valkeat kukat, leiju hävy valkea yö, jonot ristien valkeammat, jonot sankari hautojen. Yön soinut haudoilla enää, teräs myrsky on vaiennut. Se vaikeni sankarin veren, veren kaikkien sankarien. Hän hiekalle kukkia laskee, kivun alasin elähtää. Ja veljen verinen kuva, yön siipiä koskettaa. Ja kirkkaana mieleen iskee uhrin verisen kantavuus. Saa vapaana elää maassa, elä sateet ja aurinkot. Uhri, veri uhri, se vie. Se olisi taivaita hipuava vääryys. Mies toinen ristiään kantain käy tuliseen taisteluun. Ja naulat verta kun juo, niin järkkyy taivas ja maa. Sankari haudoista suurin veren punassa kimmeltää.
uhrissa kalleimmassa hehkuu elämä ikuinen. Jeesus, hän on Jeesus, sankari Golgatan, isänmaan ikuisen taisteli sinne omansa kerran johdattaa. Lepokodin hyväksi suuri laulu- ja soittojuhla Haivathamajalla sunnuntaina 29.4. kello 15, eli 3:00 iltapäivällä. Ohjelmassa on mukana muun muassa kuoro, eläkeläiskuoro, nuorisokuoro, kitararyhmä, hanuriduetto, trumpettisoolo, duetto- ja soololaulajat ynnä muuta, ynnä muuta. Tilaisuudessa puhuu Markku Vuorinen ja sen johtaa Reino Darwood. Tilaisuudessa kerätään myös rahalahja Lepokodin hoitokodin kalusterahastoon. Kaikki olette sydämellisesti tervetulleita. Tyhjyyden tunnon kätkin usein taaksen naamariin. Näyttää en voinut muille, mä sydän. Carol Baker Classics, her greatest hits on LP or cassette. Wait or call now. In Sault Ste. Marie, CJIC TV, Channel 5, Cable 6.